Näyttäisi siltä, että vuosihenkilökunta on tullut paikalle, joten tämä on Kultteja ja minä olen J.P. Koskinen ja sinä olet Valeleva Kimmo Miettinen. Täällä on kyllä vähän kylmä, mutta ehkä tiestämme tämän. Näinpä. Hei, oliko meillä joskus keväällä joku hieno kilpailu, mikä me pistettiin pystyyn ja Meillä oli hieno kilpailu. Narcissien kukkiessa riemuitsimme siitä. Aihehan oli peräti mielenkiintoinen. Eli tehkää liikkuvan kuvan kautta parodia Kult-TV:stä. Kyllä. Ja käsitinkö mä oikein, että loppujen lopuksi aika helposti sieltä valikoitui se voittaja? Joo, näin minä sen voin sinulle sanoa, että raadin valinta ja katsojen valinta osui kerkin yksin. Näinhän se oli, ja mikäs se voittaja sitten olikaan? Se oli tää Spefi TV, minun kielellinen solmunota. Joo, kyllä. Se oli kesäinen hieno pätkä, mikä päättyi Chilien maisteluun, mikä oli. Se oli hieno grande finaali ja mä pidin sitä jutusta muutenkin niinku, no monellakin tapaa, mutta yksi mistä mä pidin oikeasti siinä oli se, että sehän oli hyvin opportunistinen. Sillähän oli hyvin vähän tekemistä loppujen lopuksi Kult-TV:n kanssa. Joo, totta. Että ne hienosti käytti tavallaan meitä tätä kilpailua hyväkseen saadakseen oman agendansa esille. Kyllä. Ja musta se oli hienoa. Ja tekivät sen vielä paremmin kuin me. Mä toivon, että sieltä oli säännöistä sanonut. Mihin ei tietysti tarvitse suurestikaan nähdä vaivaa, mutta kuitenkin se oli oikeasti se oli tosi hyvä. Mäkin tykkäsin siitä ja kyllä se. Ja tämmöisiä varmaan ehkä näitä TV:tä, Dekkari-TV, onko Dekkari-TV? Kun Dekkari-seuralla on vaikka mitä. Jaa, muuta ei. Eli me jokseenkin lämpimästi onnittelemme voittajia ja palkinto siirtyy voittajalle tavalla tai toisella. Joo, olemme yhteydessä ja siirrämme tölkiten sen kauppaan ja otamme rahat ulos ja näin se menee. Ellei voittaja halua sitten suoraan tyhjinä tölkkeinä sitä niin, no joo, rahtimaukset meni jatkavaksi. Joo, mutta se oli ihan. Kyllä se, näin se kesä meni tässä ohi ja nyt täällä kylmissään värjötellään. Ja sitten kun ihmiset tätä Facebookin kautta seuraa nimenomaan tätä lähetystä, niin siellä tekstiosiossa on varmaan sitten linkki tänne voittajaan. Joo, ehkä nyt voidaan joustaa tästä editoimista sen verran, että voin lisätä sen sinne. Selvä. Ja mennäänkö edelleen siinä se on. Tavallaan uuteen asiaan. Tavallaan, että tämä on ollut monen lähetyksen semmoinen, jos aikaa riittää, niin nopeasti esittelen Modern Drunkard, nykyjuoppo-lehden. Tämä oli oma löytöni tuossa joskus kesän mittaan. Odottelen malttamattomana, että milloin seuraava numero tulee. Modern Drunkard, amerikkalaisjulkaisu. Graafisesti upean näköinen. Tässä on hyvin paljon käytetty tämmöistä vanhaa, hyvin värikästä pin-up 50 cocktail-sukupolvi grafiikkaa myös mainoksissa. Ja tämä on siis asialehti. Niin. Eli tässä suhtaudutaan vakavasti juopotteluun, alkoholiin. Ja ilman sitten sitä niin suomalaista moralisoivaa käsitystä. Niin, Tästä niin. lähdetään siitä, että aikuiset ihmiset tietää mitä ne tekee. Osa aikuisista ihmisistä tykkää juopotella. Osa juopottelevista aikuisista niin pystyy suhtautumaan siihen tekemiseensä niin kuin, en nyt sano ihan ammattimaisen vakavasti siinä mielessä, että pystyy vähän analysoimaan tekojaan ja niin kuin täältä huomaa, täällä on siis ihan sellaisia vinkkejä kaiken näköisiä tekemisiä. Täällä on myös Joo, drinksuja neuvottu. Killer drink oli. Ja kyllä, ja täällä on sitten jokaisessa numerossa on aina tämmöinen näitä historian legendaarisia juoppoja ikään kuin kaksitaistelussa. Niin. Eli tässä Hunter Thompson, kirjailija, vastaan Doc Holliday, hammaslääkäri ja ampumaharrastaja. Niin. Nämähän on tietysti vähän sellainen kyseenalaisia, miten ne voittajat haetaan. Mutta täällä on myös muun muassa juoppodekkari, siis ihan proosaa, joka seikkailee
Ja sitten myös niin tällainen historian kautta käydään asioita. Täällä on taskumatin historiaa, täällä on sitten niin sanottu Mickey Finnin, eli tämmöisen tyrmäystippojen historiaa. Ei ole käyttöohjeita onneksi siitä. Ja kaiken kaikkiaan niin näyttävä, opettavainen ja hyvän tuulinen julkaisu. Mä pidän ennen kaikkea siitä, että ainakin Coloradossa Yhdysvalloissa osataan suhtautua juopotteluun sillä lailla, kun minä ja monet ystävistäni siihen suhtautuvat, eli että se on hauskaa. Ei meillä kaikilla jonkun verran alkoholia käyttävillä ole välttämättä minkäännäköisiä ongelmia sen juomisen kanssa. Enkä nyt tässä vaiheessa lainaa Rick Wakemania, joka sanoi, että ei hänellä mitään juomisongelmaa ole, kataa vaan tästä sisään, sinne se menee hyvin. Joo, mutta toihan on siinä se. Suomessa jos tuommoinen lehti ilmestyisi, niin se ei voisi ilmestyä tietenkään, koska niin, tuolla nimellä ei, tuolla kansikuvalla ei millään. Ja toiseksi valtiohan kieltää sitä muuten, koska Suomessahan ei tuota lehteä tarvita, kun täällä ei kukaan juo. Sehän on ihan selvä juttu. Ja vaikka jos se vielä jotenkin saataisiin niin julkaistua, niin se olisi ihan itsestään selvää, että mainoksia siinä ei voisi olla. Koska noi on juoma, baari, tällaisten paikkojen mainoksia ja siellä ei välttämättä mainosta sitä, että Kerkku Koskinen soittaa, vaan että halpoja iltapäivän rinkkejä. Niin. Mutta iloitkaamme siitä, että jossakin päin on vapaa maailma, jossa saa tehdä aikuiset ihmiset mitä haluaa. Niin. Joo, hämmästyttävää kyllä. Mitäs muuta? Oliko se joku kirja, mitä sä olit lueskellut jälleen vieraalla kielellä? Niin, tässä on se huono puoli, että Willy Lautinia ei vielä toistaiseksi ole suomennettu. Tämä on Willy Lautinin 4. romaani ja miehen ura on selvästi niin kuin nousukiidossa, mikä osittain saattaa johtua siitä, että tässä uudessa kirjassa on vähän semmoisen hyvin karun, suorastaan inhorealistisen kerronnan sivussa mukana. Menee niin kuin semmoinen sivujuoni, joka on tämmöinen dystopia. Eli että siinä on vähän niin kuin toinenkin kerros. Mä itse melkein pidin enemmän siitä hyvin raadollisesta arkisesta arenkuvauksesta. Niin. Jos niin tätähän on Willy Lautinia on joskus verrattu niin John Steinbeckiin ihan karuimmillaan, että joku vihan hedelmät tai tämmönen. Niin. Joo, sitä mun pitää varmaan tutustua tähän. Mä veikkaisin, että sä voisit pitää siis tää on taas sanon vielä kerran sen karun. Koska monille ihmisille arkielämä on karua, se on ikään kuin selviytymistaistelua. Ja nämä on hyvin tämmöisiä työväenluokkaisia, vähäosaisia, niissä ei ikinä puhuta syrjäytyneistä, koska nämä ihmiset ei välttämättä pidä itsensä syrjäytyneen. Niin, mistä ne on syrjäytyneet? Ei ne ole syrjäytynyt mistään semmoista, missä ne olisi halunnut ollakaan. Luultavasti, ja sitten ne on köyhiä, jotka kamppailee paremman elämän puolesta, pyrkivät siihen. Ja tässä ei ole mitään semmoisia Hollywood-loppuja, että yhtäkkiä hän voittaa lotossa 10 miljoonaa ja elää elämänsä onnellisena. Vaan tässä riemuitaan pienistä voitoista. Työtön saakin työpaikan, vaikka se on jossain pienipalkkaisessa varastomiestuunissa tai vastaavaa. Tää on niin kuin semmoinen ruman kaunis. Ja kaikki nämä Willy Lautinin kirjat on ruman kauniita. Suosittelen kyllä niin kuin... Nyt kyllä on pakko myöntää, että sä oot kyllä nyt ylipuhtaa. Saa kyllä varmasti sitten tutustua myös. Hyvä. Ja sitten joitakin katsojia me saattaa kiinnostaa se, että Willy Lautin tunnetaan myös Richmond Fontaine -yhtyeen laulaja, kitaristi, biisintekijänä. Richmond Fontaine, niiden ehkä parhaat vuodet on jo tuolla 5 tai 10 vuoden takana. Silloin oli niin tämmöinen nämä mojot, ankatit, tommoset lehdet juhlisti sitä koko ajan. Eli hänellä on myös niin rock-taustaa, mikä sinänsä ei tee siitä sen erinomaisempaa, mutta on semmoinen mukava pikantti lisä. Ja mä oon hirveästi selittänyt tässä tämän 9 minuuttia täyteen. Onneksi saatiin se kilpailu. Onneksi olkoon vielä kerran valmiiksi. Ja kyllä. Siirrytäänkö kohti uusia seikkailuja? Kyllä, kohti lumipyryjä. Niin. Vähän ja hyvää kesää.